Mitähän sun päälle hyppäisi? Tää mun Fat Moskin Knight tiedäksä hyppäisi. Aion niitti. Häh? Aion niitti. Nää on kaksi kyllä sä eikö sä hyppäisi. Uudet on niin vitusti, Jaakko. Noniin. Vitu kai. Miks se pysähtyy? Miks me pysähdyttiin? Eteenpäin! Murhaan! Älä, kun mä koitan hiilata itteeni. Yes. No niin, mä tapoin archerin täällä. Tää on ihan vitun naurettavaa, kun joku tänne tulee joku nuoli jostain, tää lopettaa lyömisen. Tai jos tulee nuoli ottaa, niin lopettaa lyömisen, vitun naurettavaa. No, jos tulee satana puolivälissä ja jostain tulee lyönti, niin se vaan tippuu se kirve satana saman tien. Kun se heijari vedetään loppuun. Just näin! Vittu double killit, vittu yhdellä pyönillä kaksi. Mitä toi vaan juoksi mun ohi? Vittu mikä kusi! Ja vitun mä enää tainnut, on ihan vitun kovia. Ai! Mä juoksin ton yhden mulkun perässä tänne noiden keskelle ja tapoin jonkun. Ei. Vittu toi kuulosti tyhmältä toi äsken, toi joku huuhta. Niin toi kuulla. Tipatia sen siitä. Vittu toi oli surkeen näköinen. Voisi mulla kaksi. Oi! Hyvä Peky! Oho, mä tapoin Peky. Vitun on niin. Mitä tapahtuu, missä se on? Iskotaan se! Pekka hakkaa se kuoluttaa ruumista. Kun onni tappo muut. Mä painan sen tapoin Peky. Ahaa, mä osan keihästä. Ei jatku puskua. Tapas se! Mä sytyn palaan! Ai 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 ai. Pitää olla noilla molemmilla pitu... Vitusti nopeemmin, vaikka mulla on pelin nopein miakka! Mitä vittua? Mä saa henkee! Noi! Oi! Et tapa mua! Ah, et sinäkään! Tapa! Ai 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 ai. Hei vittu vittu! Tää on paskaa! Tää ei toimi tää peli, tää on tehty ihan pituilleen. Jos mä painan sitä vitun blokkausta, niin tää vittu blokkaa silloin. Eiku se ei toimi, se pitää oikeesti pitää sitä keskellä sitä ruutua. No pidi, mutta kun se ei nosta tota vitun kilpeen ylös. Ohoi! Myllytin ihan vitusti äsken! Ja kuoli! Vittu toi Exodee myllyttää ihan kipeen.